Mitäs täällä tapahtuu? Mitäs täällä tapahtuu oikein? Mitä täällä tapahtuu? Pelinä on tällä kertaa Rise of Olympus. Täällähän on vielä ilmaiskierroksia, vaikka mitenkä paljon jäljellä. 276 euroa on tullut. Katsokaapa saldoa. 16 euroa. Siellähän on nätin näköiset raamit paistaa telkkarista. Ja sieltä. Jumaliste, tää on muuten kova bonus tästä pelistä. Tää on muuten kova bonaari tästä pelistä. Rise of Olympus. Kyllä nyt on taas lämpöisenä slotit. Nyt kulkee. Ja sieltäkö vielä? Ei voi enää retriggeriä tulla, kun meillä onkin maksimi. Ei voi tulla enää retriggereitä. Mut on jumaleissen. Tää on kova bonus. Isoin bonaari tästä pelistä. Hei, tuliko sieltä vielä täyslinja? Kyllä, sieltä satanen vielä. Tää helkuttia. Viimeinen spinni. Tosiaan. Joo. Suurin voittoni tästä pelistä tuli juuri nytten. Pääsette todistamaan. Galen suurin voitto Rise of Olympus pelistä. Eurolaakilla 577 euroa 15 senttiä. Mut todellakin, ketkä vaan pelailette, niin Garga, eli Reactoons, Rise of Olympus, Moon Prinsessa, Wild Frames, mitä näitä nyt on Play & Go -pelejä, ovat lämpöisenä, ihan siis printtaavat fyrkkaa.